Tosiaan aivan mahtavaa, että olet täällä tänään ja pidit tuossa just tosi innostavan puheenvuoron. Kiitos. Etänä linjoilla oli aivan huikea määrä osallistujia ja poimin muutamia asioita siitä sun esityksestä. Ja nyt tietysti kiinnostaisi aivotutkijan näkökulmasta, että mitkä on ne sun vinkit unelmien työpäivän viettoon tässä etätyömaailmassa. Joo, kyllä mua kiinnostaa toi työn kehittämisen näkökulma, että mä ajattelen, että hyvä työpäivä on semmoinen, joka sisältää jonkun pienen kehittämisoivalluksen, semmoisen jonkun ehkä vähän nokkelankin tai mielenkiintoisen idean, jota voi ehkä kokeilla juuri heti sinä päivänä, joka ehkä epäonnistuukin, ei se mitään, tulipahan kokeiltua. Tai sitten, josta jää vähän semmoinen siemen kytemään, että hei, että tätä me joskus vielä testataan. Nimittäin osa näistä ideoistahan tietysti on sellaisia, että ne voi olla aika isotöisiäkin kokeilla. Ne voi olla kalliitakin, ne voi olla aikaa vieviä, jos ne liittyy vaikka työtiloihin tai työn järjestelyihin, niin ei niitä voi yksin kokeilla, vaan se pitää sitten työyhteisössä sopia, että miten me lähettäisiin tätä kokeilemaan. Mutta kyllä mä ajattelen, että hyvä työpäivä on semmoinen, että siinä tulee joku pieni kehittämisidea ja kulma siihen.